Vuonna 1993 Espoossa perustetaan yhden toisen bändin raunioille ikään kuin uusi yhtye. Ja tuo uusi yhtye saa nimekseen Children of Bodom. Ja siitä ei tule vain yksi Suomen menestyneimmistä metallibändeistä, vaan siitä tulee yksi kansainvälisesti menestyneimmistä suomalaisbändeistä koskaan. Ja ton yhtyeen muusikoista tulee tuollaisia melkoisia musiikillisia sankareita aika monelle aloittelevalle ja miksei jo vähän pidemmällekin ehtineelle musiikantille. Yhden Children of Bodom -soittajan kanssa pääsin kesän 2014 Ruisrockissa jutustelemaan. Janne Virman, kosketin soittaja, istahti hetkeksi kanssani alas ja jutusteli yhtyeen kuulumisista Rantalavan bäkkärillä. Tuosta haastattelusta näet varmasti tässä ohjelmassa pieniä palasia, mutta se pääherkku on Children of Bodomin Ruisrockin Rantalavalla heittämä keikka, jossa oli erittäinkin hyvin suomalaiseen festarikesään sopiva tuommoinen grillailuteema. Vai pitäisikö puhua barbecuesta, barbecue? Sitä kai se on.
fucking shit! Ruisrock Turku, mitä kuuluu? Aivan vitu älyttömän hieno olla taas back täällä. Mä en muista kuinka monta vuotta siitä oli, kun me ollaan viimeksi vedetty. Mutta aivan liian monta. Kiitos teille kaikille, että tulitte. Aivan vitun hieno. Thank you so much for coming! Fucking ei. Seuraava biisin aloittaa mies rumpujen takana. The one and only Jaska motherfucking Raatikainen! Oh!
just kysymässä, että tuleeko tähän biisiin sitä introa. Näköjään tuli. Allu! Heti kun saat sen makkaran syötä, niin aloitetaan, kun me aloitettiin vähän myöhässä. Sanomani, että jos joku teistä hieman ihmettelee, että mitä vittua täällä meidän lavalla tapahtuu,
Niin ihmettelisin mäkin. Meillä siis tänään Turussa Bodom Beach Barbecue osa 2. Ja meillä on grillimastereina ja baarimikkoina. Satanamoisia häiriköitä bändistä Lotsi Sairi. Ja Radio Rockskaban voittajia. Antakaa aplodit.
Janne Virman, millaista olla Children of Bodomissa jäsenenä kesällä 2014? No, kai se on vähän niinku parasta, mitä housutilassa voi tehdä. Että se on jännää, että se on tässä tajunnut vasta, kun on täyttänyt 30, no siitäkin on jo 5 vuotta, mutta että tajunnut, kuinka siistiä se on työkseen soittaa bändissä. Se on aika hienoa. Niin, onko tässä niinku ikään kuin, kun ikää tulee lisää, niin tavallaan se niinku arvostus sitä omaa hommaa ja sitä tavallaan kokee ehkä hetkittäin jopa itsensä aika onnekkaaksi? Kyllä mulla mä koin jotenkin, kun mä täytin 30, niin mä jotenkin aikuistuidun niinku hirveästi lyhyessä aikavälissä, tai sillä mä ainakin väitän kaikille. Niin kyllä on oppinut hirveästi arvostaa, kun seuraa nuoria bändejä nykyään ja kuinka vaikea on päästä mihinkään, kun levyt ei enää myy ja musabisnes on muutenkin ihan perseestä, niin jotenkin arvostaa hirveästi sitä, että itsellä on aikoinaan nuorena bändinä käynyt hirveän hyvä mäihä ja päässyt tonne maailmalle pyöriin ja sellaista. Niin. Hienoja hetkiä olette kokenut Children of Bodomin kanssa kovastikin. Odotan, että hän saa terveisensä kerrottua, niin jatketaan sitten. Niin, Halo of Blood-albumin julkaisusta on vuosi kulunut suurin piirtein. Sen jälkeen te olette soittanut keikkoja ja hirvittävä määrä, ja nuo tavallaan uudet biisitkin on varmasti tullut tutuksi. Onko nämä tämmöiset keikat sitten, kun ei ole mitään uutta levyä, jota ihmisille tavallaan niin kuin tuoda tutuksi, niin onko nämä semmoista nautiskelua sitten vaan? No, kyllä joo. Festarit on välillä. Festarilähtö on välillä vähän hankala. Ei ole soundcheckia ja tai sillä että lähdetään sillä ihan tyhjästä, että ei ole ihan lavatekniikkaa ja kaikki välillä on lainakamoja ja näin, niin välillä se festarikeikka ei ole niin nautiskelua, mutta sit kun se menee hyvin, niin se on todellista nautiskelua. Niin kuin meillä nyt sattui käymään mäihä tuolla Tuskassa viikko sitten, niin alusta lähtien oli vaan todella hauskaa kaikilla, niin siihen tähdetään. Niin se on semmoinen asia, jota ei voi treenata missään, eikä niinku tavallaan se vaan tapahtuu. Sepä se, että mitäköhän me nyt oltais tänä vuonna soitettu 100 keikkaa jo, no ei nyt varmaan ihan, mutta siis pyörittiin tossa just maailman ympäri rundi, että parikymmentä maata ollaan soitettu tänä vuonna jo ainakin, niin ei se jotenkin mitenkään, se ei valmista sua siihen festarin, siihen kun se eka biisi lähtee, niin se voi lähteä kumpaankin suuntaan kaatumaan se tilanne, mutta kyllä se niinku totta kai ammattilaisen pitää hoitaa se sillä, että se saadaan käännettyä hyvään suuntaan se homma. Sut tunnistaa teidän keikalla erityisesti siitä sun hauskasta tavasta pistää koskettimet silleen jänskellä tavalla, että ne on sun edessä ikään kuin. Mistä tämmönen homma oikein lähti alun perin käyntiin? Mä oon tämän myöntänyt moneen kertaan. Mä siis oon kopioinut sen suoraan Jens Johanssonilta. Ja kun mä näin ekan kerran Jensin livenä, mä rupesin miettimään, että mikäs tää juttu on. Ja sit mä kokeilin sitä itse. Niin siis se on ihan nerokasta, jos seisalteen soittaa kiippareita, niin jos ne kiipparit on suorassa, niin se joudut taivuttamaan sun rannetta tästä. Ja se hirveästi vaikuttaa sun soittamiseen. Nyt kun ne on tällainen kiipparit, niin mun koko käsi on ihan suorassa. Tää on niinku tavallaan soittaminen on vähän helvetisti helpompaa sillä lailla. Ja se on jännä, että se on aika harvinaista. Moni ei oo niinku tajunnut sitä, mutta että... No miten sitten, kun Children of Bodom joku päivä tekee sen konserttisalikiertueen ja sulle tulee se flyygeli, niin miten tää järjestetään sitten? No kyllähän mä oon aikoinaan sen verran popjatskonservatoriossa veivannut, että ei se flyygeli ole mikään niin outo esine. Mutta niin ehkä tuohon äskeiseen... Sen pystyyn asettaminen voi olla. Ei. Äskeiseen oli vielä tähdentämässä, että se helpottaa mun soittoa, kun on tosiaan niin tuommoista pikaheviä ja hirveän nopeita juttuja. Silloin se on jotenkin hirveästi helpompaa, että se käsi on näin. Mutta totta kai perinteistä flyygeliä ja näin, niin se on sitten ihan eri homma. Vieläkö lisää? No laitetaan joku helvetin hyvä ja helvetin vanha vuodelta 1997. Like Bodom! Sitä vittu pittiä pyörivän niin kuin olis jumalauta! That motherfucking pit running right there, fucker! Yeah!
niin kamaa lisää metellä, make some motherfucking goddamn noise! Juurikin näin. Perkeleesti! Vieläkö? Asia kunnossa. Jacques, mä laitan joku helvetin hyvä sieltä. Yeah.
Meillä olisi yksi vielä, haluaisitko kuulla sen? No sittenhän me raavitaan. Mutta ennen kuin raavitaan yhtään mitään, niin mä haluan kerran vielä sanoa suoraan sydämestä, että Ruisrock Turku, kiitos aivan vitusti, te ootte ollut aivan saatanan mahtava yleisö. You guys fucking kick that! Thank you so fucking much! Ja nyt laitetaan viimeinen biitti pyörimään niin lujaa, että toikaan kavereen pötty kuin sun messissä. Kuulit oikein. That fucking thing rolling, alright? Seuraava biisin nimi on Hate! Kaikkea pitää laulaa messissä niin kovaa, että koko perkeleen kaupunki raikaa. Ootteko sitten valmiina? Onks sammako engelskaa? You're gonna sing your fucking ass out right now, so get fucking ready for this shit. And here we go. Shut up and fucking hear y'all!
jumalauta, te olette kova yleisö. Kiitos. Mutta mä arvasin toi yksi sekopäin hyppää sen joukkoon. Nää siellä lukella. See you fucking soon, alright?